M104 goes. Filmi. Terve. Mikki kuuluu, vaikka mä oon kaukana. Tänään on hieno tiistai-ilta. Vähän pilvistä. Juuri on satanut. Mä huudan, vaikka mä en tarvi huutaa. Joo, Mersu on paskana taas. Ei oo korissa vikaa, nyt on moottorissa vikaa. Tuli pikku semmonen roddebonkki. Käytiin Lapualla. Mä ajoin, oliko 3-4 kierrosta. Ja sit mun käsijarru toimi vähän huonosti, niin menin ilmaamaan sitä. Pistin käyntiin. Sitten M104 meni krah. Viikonloppu ennen sitä, tai siis ennen viime viikonloppua. Silloin Drift King Travis liikenneympyrässä vedin 4, 5, 6, 10 kierrosta, suti ihan p***keleesti. Flames, kaikki. Tai me vein 1 kierros kakkosvaiheessa. Pistin 3. Drift Kingi, painoin jarrua, etujarrut meni lukkoon ja auto meni paskaksi. Joo, niin siinä meni vanne, tukivarsi ja etulokari meni aivan hölmöks. Ja sitten mä korjasin kaikki ne. Sunnuntai-iltana mä aloitin ja sitten oli joka arki-ilta ja perjantaina mä pistin tän kyytiin ja kaikki oli kunnossa. Ja sitten meni krah. Joku laakerivika ilmeisesti, niin mä tuun nyt nostamaan konetta ulos ja ruvetaan katsomaan, mikä siinä on mennyt. The thing goes spra, M104 goes. Kra. Men nu låter den typ inte när mycket. Jag lägger bort det här. Uiska! Nyt ainakin halle on melkein tyhjä. Vähän romuja löytyy vielä, mutta ei oo paljon. Tossa on mun Stankery vanne, joka meni kanttariin. Kävi vähän hassusti. Saadaan nyt katsoa, kuinka nopeasti tämä homma menee. Ei pitäisi kestää liian kauan, se on vaan niks-naks. No joo, morjesta! Nyt on käynyt vähän näin, että tuli totaalinen moottoriremontti taas. Niin kuin aina tässä hommassa.
En tiedä, viimeksi kun joku kasasi tämän moottorin, niin se oli kasannut sen vähän kivasti. En muista kuka sen teki, mutta no shame on him. Ne veivin pukit oli sekoitettu, tai siis 2 oli sekoitettu, niin kävi vähän niin hassusti, että yksi laakeri meni. Mut se toinen näytti hyvältä. Niin se oli vähän kummallista, mutta näin tää motosportti on. Ei koskaan tiedä mitä tapahtuu. Full of surprises. Joo, se on niin jännittävä tää. Niin sehän on hyvä, kun ei tarvitse tehdä moottoriremonttia talvella, kun on kylmää. Nyt saa tehdä nyt, kun on kuumaa. Nyt on kesä ja fiilis. Nyt on kesä ja nyt on fiilis, niin nyt on hyvä tehdä täys moottoriremppa taas. Mä vein kaikki kalut Kokkolan moottorihuomalle. Totta kai, nehän tekee kaikki mun hommat. Ei naura, kun mä tuun sinne kaikkien juttujen kanssa. Nyt mä purkaan vielä tää pois, että mä saan kaikki pois tästä, että mä saan ruveta saamaan pois kaikki metallipurut koneesta. Ne on varmaan ihan kaikkialla. Joo, tässä on laakerikin. Vähän käytetty laakeri. Vois vaikka myydä jollekin halvalla. Niin jos joku haluaa ostaa, niin pistä PM. Joo. Mä en halunnut purkata koko moottori, kun mä vaan huomasin, että yksi laakeri oli mennyt. Niin sit mä tein tämmönen... Mä mietin vaan, että en mä tarvitse nostaa kantta. Mä vaan otan alapuolelta pois. Ei mennyt niin helposti. Nyt mulla on yksi männä tossa joka on jumissa tossa. Niin pitää varmaan pureta noi männän renkaat ja sitten työntää sen ylös. Ja totta kai kun mä otin pois se männän tapin sokka, niin se lensi johonkin, se varmaan Uumajassa nyt, en tiedä minne se lensi, aivan piu! Niin älkää koittako itse, se ei toimi. Että sellaista? Sellaista. Jos se 1 viikonloppu toimisi, niin sit mä saisin ruveta tekemään uusia projekteja. Tadaa! Tässä on mun lohko. Tossa on mun mäntä. Se on jumissa. Joskus voisi miettiä ja vähän katsoa ennen kuin tekee, niin sit ei tarvitse tehdä kaikki uudestaan ja kaikki kestää niin pirun kauan. Tässä on vähän slipperi. Slipperiven oily. Joo, elikkä mä en nyt tiedä, jos mun pitää purkata nää mun männän renkaat. Tai jos mä vaan ajan 5 männän. Tähän se on leisunut tuossa eessä. Kyllä se siinä pysyy. Kyllä se tossa pysyy. Tää on semmoista ylimääräistä joka kestää liian kauan. Miksi mä tein näin? Yksi meni rikki vaan. Ei se mitään, kun mulla on hitsikone. Joo. Ja mä en oo hitsaaja. Mä pistän tän mun tavarasäiliöön. Joo. Näin nopeasti vaan. Nopeasti katsottuna se näyttää pirun hyvältä. Hyvä. Hyvä. Mä en tiedä, miksi mä teen tän. Tää näyttää hyvältä jo. Varmaan pilaa jo kaikki pinnat ja näin. Mutta ei se mitään, tämähän on moottoripesuaine. Joo. Vittu, tässä lukee, että 100 HP lisää. Mitä? Mä otan mun kompressorilla. Joo. Lintu! Joku kakadua!